Hyvät katsojat, tämän iltaisessa ohjelmassamme meillä on jälleen eräs säälittävä suomalaiskohtalo. Luumunviljelijä Keuruusta Esa. Esa, sinua on ilmeisesti kustu jälleen rankasti silmään. Kyllä. Kertoisitko, kuinka kaikki tapahtui? Minä yritin hakea tukiaisia tähän minun luumun kasvatukseen EU:lta, mutta eihän ne perkele mitään tukia minulle antaneet. Niin. Joten päädyitte siis aloittamaan maatalousuranne ilman tukiaisia. Niinhän siinä kävi. Kertoiko kukaan teille, että olisitte oikeasti saaneet tukiaisianne? No eihän nyt minulla mitään kukka kerro, kun ei kukka missä tiedä. Sinun olisi kuulunut saada tukiaisia. Esa tilasi luumun siemenensä Pohjois-Irakista, Ahangahalahangen kaupungista postitse. Saahan myötä vähän kasvatettuakin näitä luumuja tuolla pari viikkoa ja kuukausia ja vuosia, mitä me meni siinä. Mä niitä yritin kasvattaa, mutta ei sitä mitään tullut, mutta yhteen koivuun minä kumminkin istutin siihen kylkiäiseksi pariin, niin kyllä ne siitä lähti itämään. Eipä nuo muut puut sitten lähtenyt. Niin. Hyvät katselijat, olemme nyt täällä Esan luumutilalla Nerkoossa. Ja kuten kuvasta näkyy, täällä on pimeää kuin jääkarhun perseessä. Ja nyt aiomme haastatella Esaa ja katsoa hänen viljelmiään. Esa, olemme nyt tässä viljelmäsi vierellä ja kuten sanoit, olet saanut muutamia luumuja kasvamaan koivussa. Kertoisitko hieman tästä tukalasta tilanteestasi? Niin. Siinä niitä kasvaa. Niin. Siinä niitä kasvaa. Kaikista catchmanagereista ja riistokapitalismista huolimatta, siinä niitä kasvaa. Nyt pyytäisinkin Esaa poimimaan minulle yhden, jotta voin maistaa, millaista hyvää laatua suomalainen pystyy kasvattamaan jopa luumuista täällä ankeassa Suomessa. Ole hyvä, Esa. Voisitteko kuoria sen minulle? Voin kuoria sen itse. Voin ottaa itse uuden. Perkele. Nyt maistan Esan luumuja. Anteeksi. Esa, nämähän ovat aivan perseestä. Rakkaat katselijat, jaksomme on tulossa päätökseen. Haluaisin vielä kuitenkin kiittää vierastamme Esaa, joka niin urhoollisesti on vastustanut kusettajia, riistokapitalismia ja catchmanagereita.
Päätin siis lahjoittaa Esalle tällaisen ympäristötietokirjan, josta Esa voi opetella ilmastovyöhykkeet ja lajituntemusta. Ole hyvä, Esa. Ja mitä näihin tulee? Nämähän ovat jumalauta mandariineja! Kiitos.